jatketaan Belgian tutustumista. Tässä on, en tiedä mikä kadun nimi näyttää aloa, mutta oleellista tässä on kaksi asiaa. Ensinnäkin tässä on näitä asuintaloja niin kuin ihan tässä vieressä. Jos kääntää kameraa, niin siellä se europarlamentti on. Se on toi pyöreä oloinen talo. Sitten on vaikea saada hyvä stillivalokuva, ennen kuin laitetaan video. Tuolla oltiin tänä aamulla Sarvamaa Petriä katsomassa. Se on iso. Leopoldi-korttelin nämä.